No joo, morjesta vaan taas. Ajattelin tänäpäkin itsenäispäivän ehtoon muutaman tunnin sitten. Se oli kyllä vähän semmoinen välipäivä, mutta muutaman tunnin tässä sitten hiukan tätä nyppiä. Tuossa yhten päivän aikaisemmin mä toin noin vesille, kun laittelin tämä letkuhan mä usein tuolta hytin alta asti, kun se oli sieltä aika nirhaantunut, kun se kulki tuolta korvakkeen välistä hiukan niin kuin huono linja, että se oli niin kuin käytännössä kudokset näkyy letkun pinnasta. Ja sitten tämä lämmityslaitteen, tämä kuuma letku, tämähän on alkuja lähtenyt tästä sylinterilohkon takapäästä. Vesitilan puolivälin korkeuden alapuolelta, kun tyhjennysproppu on tossa, niin eihän täällä niin kauhean kuumaa vettä voi olla edes tuon lohkon puolivälin alapuolelle. Niin, mä sen sitten muutin tonne tuolta termostaattikotelolta lähteväksi tuolla. Niin mun sarjan takaa se nyt näkyy tässä huonosti, kun se on tuo kolos. Ensin meinasin, mä olisin ottanut sen tästä sivutulpasta, mutta imusarjahan oli tielle. Siitä ei mahtunut, toispuolella samanlainen tulppa. Mutta siellä on sitten taas tommonen ilmanohjain pelti. Olisi tullut putken tielle. Niin. Tuo termostaattikotelon päällä oli sitten yksi tulppa, niin mä tein sinne putkenpätkä 16 milli rautaputkea siihen 58 UNF kierteet ja sen kierautin sinne hytikkalukitteella ja siihen sitten mutteri vielä niin kuin lukittamaan sen paikalle. Otin sen kuuman veden nyt tuolta, luulis tuleva kapiinin lämpöä hiukan eri tavalla. No tänäänpä mä toi pakopöntö äänevaimen tää tohon laittelin paikalleen. Sitten täältä aikaisempien remonttien jäljiltä, niin täällä oli esimerkiksi tämä jäädyttäjän kiinnityspultti oli löysäs. Tosta puuttu pultti, reikä kuraa täynnä. Sitten tähän kun tulee sitten joku tukirauta konepelleen noille, niin siitä puuttu toinen pultti, niin pulttireikien putsaus, kierteiden putsaus enkatapilla. Sitten mä laittelin noita öljylauhduttajan letkuja tuohon jakotukille. Ohjauksen letkut laittelin tonne Orbitille, ihan kivas paikka tuolla kiristellä. Tästä ei oikein mistään sit kunnolla näe edes. Niin. Pistelin niitä paikalle ja hiukan näitä sähköjohtoja koitin katsoa, että mistä se linja ne pitää mennä. Niiden lopullista linjausta ei tiedä ennen kuin tuo Nönnön saa tosta paikalleen pellit sen johtosarjan kassaan. Niin vaikka tänäänpä laittelin noita ylä- ja alavesille, kun klemmarit kiristää ja semmoista pikku nypräämistä. Samaa muuten täällä puolella, täällä puuttu kans pultteja oli löysällä. Niin, semmoista nypräämistä tälleen sunnuntai-ehtoona. Niin tossa etuakseli siellä. Oli kysely, että paljonkohan siinä oli voimaa tuossa. Mä sitten tuossa kaverilta kysäsin, että normi M12 pultit. Ja jos näiden pulteen niin jollain voimalla pännätään sitä laippaa ulospäin, että paljonko siellä voimaa. Niin mä sitä momenttia koitin tuossa arvioida silleen, että mä pistin momenttiavaimen tuohon viilapenkkiin ja kiintoavaimella siitä sitten niinku
koitin väännellä, koska naksahtaa ja lisäsin momenttia, niin se momentti oli siellä 50-80 newtonia, mitä siellä oli, niin silloin siellä olisi niinku voima ollut siellä 9,5-15 tonnia vetovoima. Mä luulen, että realistinen olisi ollut ehkä joku 12 tonnin nurkilla, eli joku 60-65 newtonia, ei nyt välttämättä ihan 80 newtonia. Voi olla, että oli enemmänkin kuin 65 newtonia. Sitä on niin vaikea arvioida tuommoisella. Kiintovoimia, kun tuolta välissä nyt kiertää, mutta yli 10 tonnia niin kuin joka tapauksessa. Todennäköinen joku 12-13 tonnia oli vetovoima siellä. Huomenna pitää soitella tilalla tähän akselista myös uusi osi, stepo ja keinuhelat. Pinionin laakerit varmaan tulee kans noit lukoon O-renkaat tilaan ilman muuta. Mä niitä nyt jätän vaihtamatta. Ja sitten etukehtoon pari pulttia ja sitten tuo, huomasin tuolle tuolla. Tästä nyt näkyy heikosti tuossa kuvan keskellä toi sisäisen kierron tuommoinen vesiletkun mutkaputkiletku tuossa noin toi. Kun sitä sinä rutistin kerran, niin kuului semmoinen ritirati ja se on vähän niinku turvonnut. Mä luulen, että siitä kudokset alkaa niinku pettämään tuosta. Tuosta letkusta, se pitää kans kysyä siihen uusi. Niin. Kyllä tää tästä pikkuhiljaa taas etenee. Huomenna tähän ei taas tietysti kauheasti tapahdu, kun pitää mennä tuonne kalkkisetorin pariin hiukan. Silloin kun se tuossa syksyllä oli siinä kannen tiivisteen vaihdos ja se lämmitys käytettiin ja kiristettiin kansi ensimmäisen kerran ja siinä sitä kannen tiivisteoiret ollut melkein kerta vuoteen osannut vaihtaa niin ja koskaan ei ole tehty toista jälkikiristystä, niin nyt tehdään se toinen kiristys ja katsotaan sitten, että kestääkö se nyt sitten pidempään. Jossain vaiheessa siellä on kuitenkin otettava se kone todennäköisesti auki. Mutta jos se nyt taas tämän talven menisi murheittaa, että sitten joskus ensi kesänä. Ehkä se. No, katkaisuhoito silloin kyllä kans tiedossa, että siellä kytkin luistaa. Sinne on kans tehtävä vähän mudauksia. Ei siellä massalevy kestä niillä tehoilla, mitä siellä nyt on. Niin, huomenna menee se torin parin kaverin luo tuohon. Kiristää se kansi ja hiukan katsotaan muuta. On siellä sitten muutakin remonttia, olisi kyllä tiedossa. Mut joo, noitten tämä etuakseli osien saaminen menee varmaan torstaille. Siis noitten uusien osien helat, stefat sun muut. Niin. Tässä voi touhuilla nyt ihan jotain muuta ja torpallakin tarvitsisi käydä vähän touhuumassa ja lämmittämässä. Niin, näitä on vähän tämmöisiä ehtoopuolen painotteisiin nämä remppahommat ollut. Mut joo, ei kai nyt tästä tämän enempää tästä verkutsoonista. Kattoo sitten, tuleeko huomen jotain videonpätkää vaiko eikö. Sitä en osaa sanoa tässä vaiheessa vielä yhtään. Mut joo, eipä tossa. Seuraillaan tilanteita. Katsotaan, missä mennään. Se on morjesta.